Porosaksuri tällä tervetuloa takaisin Unpopular Opinions-sarjaan. Suomalaisen jääkiekon unelmafinaalisarja Kalpa-Saipa käynnistyy tänään perjantaina. Kumpi näistä sensaatiokauden pelanneista joukkueista ottaa seurahistoriassa ensimmäisen Suomen mestaruuden? Puhutaan siitä tässä videossa. Lisäksi palataan hetkeksi aikaa tuohon Pelsu-Jokeri karsintasarjaan. Sitten katsotaan mitä kaikkea muuta tuolta keksinyt tuonne laittaa. Pelsu-Jokeri-sarja päättyi Pelsulle 4-1. Oikeastaan molemmissa Nordicsen peleissä Jokeri oli selvästi terävähampaisempi kuin mitä Isku-areenalla, jossa se ei saanut maaliakaan tehtyä. Kakkospeli Jokeri ei olisi kyllä ansainnut ehkä pelitapahtumia nähden voittaa. Nelospelin taas ne olisi mun mielestä ansainnut voittaa. Ja nyt ei mennä siihen Bladin tilanteeseen enää tässä kohtaa sen tarkemmin, mutta se mitä mä nyt haluan tästä hommasta sanoa, jos ei Jokerilla ollut nyt tällä joukkueella ton parempaa palaa, niin kyllä toi systeemi on sit ihan syyssi. Siis eihän tulevien vuosien karsintasarjoissa ole mitään ideaa, koska ei ton kovempaa mestisjengiä tule. Ei ton kovempaa mestisjengiä mun mielestä tule. Jotkut on ollut sitä mieltä, että jos Jokerit oikeasti on kärsivällinen, se pystyy kasaamaan vielä kovemman mestisjengin ja sillä oikeasti haastamaan siitä liiganoususta. Niin mä en usko siihen. Ja sit nouseekin kysymys, nouseeko Jokeri kabinetin kautta kuitenkin liikaa? Mä tiedän, että on nyt esitetty se tyrmäys, että Jokerilla ei ole mitään mahdollista nousta liikaa ensi kaudeksi. Mä en osta tätä, en pitkällä tikullakaan osta tätä. Mä en suostu ennen uskomaan, että Jokerit sieltä liigasta puuttuu ennen kuin kiekko lyödään syyskuussa avauskierroksella jäähän. Mä olen sitä mieltä, että yksinkertaisesti liigalla ei ole varaa pitää Jokeria tuolta poissa. Vaikka mä ymmärrän, että pelaamallahan sinne pitäisi nousta. Mutta kun se on tehty kerta kaikkiaan mahdottomaksi se pelaamalla nouseminen, kerta kaikkiaan mahdottomaksi, niin seurataanpa mitä kesän aikana tämän tiimoilta tapahtuu. Tässä on yhden Jokeri-kannattajan toki melko puolueellinen analyysi tästä tilanteesta. Ajatellaan niin, että Pelsu vie tämän sarjan, niin pelaako Jokerit ensi kaudella liigassa? Pelaa, ei liigalla ole mitään muuta vaihtoehtoa ottaa mut kuin Jokerit sisään. Jokerit menee konkurssiin ja Jokerit tulee tilalle. Jokerit menee konkurssiin, Sportti menee ensin. Mutta laittakaa kommentteihin teidän mielipiteenne, että pelaako Jokeri ensi kaudella liigassa vai ei. Kuten sanottu, mua ei nyt horjuta tässä kohtaa mitkään hemmetin lausunnot. Mä haluan odottaa tämän koko kesän läpi, että mitä liiga siellä oikeasti tuumii, koska tää ei ole mitenkään niin kuin helppo päätös liigalle jättää Jokereita ulos. Sitten lisää. Jos HIFK haluaa menestyä, heidän on pakko hankkia paremman ja nuoremman maalivahdin ja Peltosen pitäisi erottaa. Ja nyt just literaali puoli tuntia sitten tuli tiedote HIFKiltä, että Olli Jokinen on IFK:n uusi päävalmentaja. Myös toimitusjohtaja vaihto on samalla. Nyt on mielenkiintoinen. Toi Jokinen valmensi hyvän kauden altavastaaja ja niin kuin SHL-tason pikkuseuralla Timroolla. Nyt hänellä on ensimmäistä kertaa valmennusurallaan joukkue, jolla on oikeasti materiaalia pelata sitä kannusta. Ja hyvä, että nyt vihdoin ja viimein se Peltonen saatiin pois. Mä en ymmärrä minkä takia se niin monta kautta siellä oli, kun se oli mun mielestä aina nähtävissä, häneltä ei löydy sitä oikeaa tatsia siihen hommaan. Jokaisen joukkueen pitäisi nimetä kauden alla olevaa rosteriin vähintään 4 omaa kasvattia. Lisäisi joukkueiden panostusta junnutuotantoon. Ihan hyvä. Varsin hyvä mielestäni idea. Kulta menee Kuopioon. No niin, nyt otetaanpas kiinni tähän hommaan. Minä sanoin, antakaa mä kerrankin nyt päden. Minä sanoin, Kalpa voittaa mestaruuden. Moni asiantuntija oli sitä mieltä, että tämä on se vuosi, kun Ilves kostaa ja maksaa onnistuneesti nuo viime keväiset kalavelat. Ei niin mitään eroa viime kauteen. Ehkä vähän enemmän Ilves näytti kulmahammasta tuossa sarjan loppuvaiheessa. Mutta on toi niinku kummallista, että Ilves sai kotiedun, lepoedun, hirveä puusti paikallispelisarjasta, erittäin suosiollisia tuomareita, ja ne onnistuu silti häviään tuon sarjan. Mutta ei nyt mennä siihen Ilvekseen. Minä sanon, niin kuin tämäkin yksilö sanoo, kulta mennyt tänä keväänä Kuopioon. Saipa tulee tarjoamaan kovan vastuksen. Saipa pudotti
runkosarjan voittaneen ja historian nimekkäimmän lukkojoukkueen pois 6 ottelussa. Tämä on niin eri maailman sarja kuin esimerkiksi tuollainen välieräsarja. Kummallakin on kaikkien aikojen sauma voittaa se kannu nyt. On niin kummallinen kausi. Mut Kalpalta löytyy kuitenkin seurana kokemusta 8 vuoden takaa finaalista. Ja niin kuin Kalpa yhteisönä, Kuopio kaupunkina on ennenkin pystynyt käsittelemään edes jollain tavalla. Mutta Kalpalla on hemmetimoinen oppi sieltä 8 vuoden takaa, jolla he johtivat sarjaa 2-0 Tapparaa vastaan. Ja mitä sen jälkeen tapahtui? Saipalla on vähän enemmän tekemistä nyt käsitellä tämän, koska se on ihan hurviollinen se kisapuiston asetelma. Mutta se menee helposti kyllä nyt ylikin se heidän latauksensa. Me muistetaan myös runkosarjassa 9-1 peli. Kalpa pöllyytti Saipaa. Saipa on joukkue, joka on nyt todistanut, että se pystyy mittelemään ihan ketään vaan vastaan. Mutta ehdottomasti tästä tulee tasainen sarja. Tästä tulee todella tasainen sarja. Mutta nyt Saipalle tulee vastaan jopa vielä luisteluvoimaisempi joukkue. Eli Kalpa. Tässä on ehdottomasti 2 luisteluvoimaisinta joukkuetta. Ja se onkin hienoa, että millään trappipelillä ei ole tänne finaaliin päästy. Kalpan vauhti tulee olemaan pikkasen liikaa Saipalle. Pikkasen liikaa. Mä väitän, että Kalpa vie Suomen mestaruuden otteluvoitoin 4-2. Kisapuistossa valot sammuu 6. pelissä. Kun mä haluan voittavan, niin mulla ei ole oikeasti mitään väliä. Sen takia mä haluan Kalpa voittavan, että se mun ennustus pitäisi kutinsa. Mutta kummatkin sen voiton ansaitsis. Petri Karjalainen on tehnyt todella hyvää duunia 2 kauden ajan siellä. Ja jos ja kun se menee Kärppiin ensi kaudeksi. Karjalainen Kärpissä, Rubin maalilla. Vielä kun semmoista sielukkaampaa ja sydämellisempää logolle pelaajaa saadaan sinne Kärppiinkin, niin alkaa siellä tapahtumaan. Anyways. Ja Raimo Helmiselle sois myös tämän palkinnon. Ihan käsittämätöntä, aivan käsittämätöntä, mitä hän on siellä tehnyt. Saipalle ihan sensaatiokausi joka tapauksessa, käytös finaalisarjassa miten tahansa. Ja Kalpa myöskin osoitti jälleen tuon suuruutensa. Ja Kalpa osoitti myöskin jälleen, että loistavasti vietyttää homma läpi. Talouskausi tulee jälleen olemaan hemmetin hyvä Kalpalla. Kalpa on yksi harvoja jengiä, jotka pystyy pitämään plussan puolella tuloksen. Pystyy viime kaudella ja ehdottomasti tulee heilottamaan myös tällä kaudella sinne ihan selkeästikin. Et molemmat nämä kaupungit kyllä ansaitsee tämän finaalipaikan. Tää tulee olemaan todella tasainen sarja ja katsotaan millä lailla tää lähtee käyntiin. Ehkä mä tulen myöskin tekemään jostakin pelistä jotain videota. Mä en ole pääsemässä enkä pääse paikan päälle noihin 4 ensimmäiseen, mutta jos tuo sarja siitä venyy, niin sit mä koitan hankkiutua jompaan kumpaan halliin myöskin. Mut mun ennustus, Kalpa Suomen mestari 4-2 otteluvoitoin. Laittakaa oma ennustuksenne tuonne kommentteihin. Jokainen aliarvioi Saipaa, mutta se on ollut sille vaan hyväksi. Ja tää pitää paikkaansa, minäkin justiin aliarvioin sitä Saipaa. Saipa on nyt kaatanut kaikkien aikojen kovimman lukkojoukkueen, jolla oli sarjassa kotietu. Että tässä ei pidä Saipaa sulkea missään nimessä ulos, mutta mä vaan nyt näen, että tämä on se Kalpan hetki. Tämä on se Kalpan hetki. Siellä on muistin sopukoissa ne 8 vuoden takaiset pettymykset. Siellä on tieto, miten finaalipelejä kuuluu pelata. Ja siellä on ehkä semmonen vähän terveempi tahdon ja semmoisen sopivan laskelmoinnin kompromissi. Kun taas Lappeenrannassa se voi mennä vähän yli. Se voi mennä vähän yli toi heidän lataus. Tepes vai Tappara? Tepes. Kyllä mulla on ollut sympatia tuon Tepeksen puolella. Mä muistan 2010 päiväkodissa. TPS, yllätysmestaruus 2010. Kaupunki meni sekaisin. Siitä asti sympatiani ovat levänneet Tepsin puolella. Rellu vai Barsa? Nyt mennään aika mielenkiintoisiin asioihin. Onko meillä tähän aikaa? On. Real Madrid sen takia, että taianomaisia asioita on tapahtunut. Ennen kaikkea Bernabeulla. On semmoisia hetkiä oikeesti, milloin sun täytyy miettiä, että miten tää on mahdollista. Mestareilla iltoja, kaikki remontadat. PSGtä vastaan, Cityä vastaan, vaikka kuinka monta kertaa. Chelseaa vastaan, aivan suossa, kunnes tulee Luka Modricin ulkosuurekeskitys. Tämä oli 23 kevätkö, joo. Ja Bayernia vastaan,
kaikki viime hetken nämä teot, jotain taianomaista siinä on, mitään muuta syytä mulla ei oikeastaan ole tuohon muuta kuin, että on hienoa, että on tommonen joukkue, jolla on tommonen legacy perintö, että joukkue oikeasti voi seilata omalla historiallaan ja ne vastustajajoukkueen pelaajat tuntuvat välillä oikeasti lamaantuvan siitä vastustajahistoriasta ja siitä, että voiko tämä tapahtua taas. Niin näin, mutta en mikään rellu fani sinänsä ole. Mutta tossa pitää kyllä niinku puoli valita tuossa vastakkainasettelussa, kyllä mä sen ymmärrän. Mikä mielipide siitä, että Sami Vatanen jyppii? No ensinnäkin täytyy sanoa, että olipas vähän kummallinen, koska mä ymmärsin niinku joskus talvella vai jopa niinku loppusyksystä, että Vatanen tulee jyppiin. Sitten mä ymmärsin jossain kohtaa, että Vatanen antaa jypille niinku pakit. Mut nyt oliko sitten toi Petri Matikaisen palkkaus se, joka sitten Vatasen houkutteli. Tää oliko mystinen, millä lailla niinku, ainakin niinku, mitä mä onnistunut uutisista löytämään, niin aika lailla niinku poukkuili tuo linja, että onko hän tulossa. Mut siis hyvä hankinta, erittäin laadukas, varma pakki ja siihen hänen varaansa on hyvä rakentaa sitä. Saipa ja Kalpa finaaleihin, siellä Saipa voittaa 4-3 kolmannessa jatkoerässä. Okei. Tähän on mielenkiintoista palata myöskin. Nyt on aika lopettaa. Kalevan pallo, Suomen mestari 2025, otteluvoitoin 4-2. Näkemiin.